Moikka ja tervetuloa katsomaan Faktabaarin videota Googlen käänteisestä kuvahausta. Googlen käänteinen kuvahaku löytyy osoitteesta google.com/imghp. Jos kuva on jo valmiina, se voi ladata tänne klikkaamalla kameran kuvaan, valitsemalla Choose File ja etsimällä tietokoneelta sen kuvan, jota haluaa käänteisellä kuvahaulla tarkastella. Anna kuvalle kuitenkaan valmiina, vaan joskus voi olla tarve tarkastella, mistä esimerkiksi jokin video on peräisin. Se onnistuu niin, että painetaan näppäimistöstä ensin Print Screen-nappulaa, sen jälkeen avataan Paint tai joku muu kuvamuokkausohjelma, painetaan Ctrl ja V-näppäimiä yhtä aikaa, sitten valitaan tältä vasemmasta yläkulmasta Select-työkalu, painetaan hiiri pohjaan ja valitaan kuvasta se alue, jota halutaan kuvahaalla tarkastella. Päästetään hiiri irti, painetaan Crop ja tallennetaan kuva tietokoneelle. Sen jälkeen mennään takaisin tänne käänteiseen kuvahakuun ja ladataan kuva tänne. Google laittaa kuvahaun perään aina automaattisesti jonkun hakusanan, jota voi kokeilla vaihdella hakutulosten muuttamiseksi. Tässä oli yksinkertaiset ohjeet Googlen käänteisen kuvahaun käyttöön. Kiitos kun katsoit videon.